meillä on nyt tässä tällainen tila. Niin ennen kuin me ryhdytään tähän projektiin, niin olisiko sulla itsellä mitään ajatuksia tai toiveita tämän tilan suhteen? Kyllä tämä huono kauemmin aikaa käynyt niin päälle. Että toivois vähän semmoista avaruutta kautta valoisuutta tähän tilaan. Okei. No aivan ensimmäiseksi, mikä mulla tulee mieleen, niin me voitaisiin tutkia, minkä verran me pystytään korottamaan tästä kattoa. Maalaamaan se kauttaaltaan valkoiseksi. Ja vesi voisi olla elementtinä sellainen mielenkiintoinen vaihtoehto, mikä toisi tähän tilaan hieman niin rauhallisuutta ja tilan tuntua. Miltä kuulostaa sellainen vaihtoehto? Kuulostaa kyllä ihan mielenkiintoista. Okei, eli siinä tapauksessa me tehdään näin, että me kääritään täällä hihat, ryhdytään hommiin, me nähdään viikon päästä ja teitä odottaa nyt kiva viikko Kemin Hepolassa. Eli nähdään viikon päästä. Nähdään. Saa avata. Eli kerro vähän fiiliksiä, mitä näyttää. Vau, mahtavalta näyttää, että oot tullut vedeen ja huone näyttää paljon suuremmalta ja valoisammalta. Eli aivan ensimmäiseksi me haluttiin rakentaa sulle uima-allas. Ihan sen vuoksi, että vesi tuo kivasti tilan tuntua tähän huoneeseen. Me maalattiin katto valkoiseksi ja onnistuttiin korottaa sitä hieman. Lisäksi me hommattiin sulle altaan reunalle elvytyspenkki ihan sen vuoksi, että me kuultiin, että sä et sauvid. Sitten me hommattiin ja aseteltiin altaan reunalle 3 elokuvaiheista patsasta ihan sen sun filmiaddiktin vuoksi. Et miltä tuntuu ja kuulostaa tällainen ratkaisu? Tuntuu tosi hyvä. Okei, mutta siinä ei ole vielä kaikki. Eli meillä on sulle yllätys. Eli sä sanoit silloin projektin alussa, että arktiset olosuhteet on lähellä sun sydäntä. Niin me hommattiin sulle Eskimota. Et meidän projekti on tässä. Me lähdetään kohti uusia haasteita. Nyt lähdetään koko porukka uimaan. Kiitoksia teille. Kiitos.